Hirveä pörinä läks. Tässä on vaihteet tässä autossa. No sinä meistä ajanut enemmän manuaaliautoa, niin sinä osaat. Ei, tää on ihan perseestä ajaa manuaaliautoa pelissä. Onko sulla jotain karttaa? Ei. Meidän piti mennä vaan kotiin ja jotain tietä pitkin. Tulee kiviä. Varo kiviä. On vähän jyrkkä mäki. Pystyykö meidän tekee täällä niinku mitään hauskaa? Meidän pöntölle. Hei, onks tässä joku pudotus? Meepä katsomaan ulkoon. Meidän pitää suojella tätä autoa vissiin. Onks tässä joku pudotus? Ei oo pudotusta, sen kuvaan menee. Mä en tuu kyytiin takaa. En minä pääse sinne. Hyppää vittu. Oi hyppää. Niin. Lyhyet jalat. Hei, Route 3. Hei, me ei päästä nyt tonne. Meidän pitää mennä vaihtoehtoista reitteen vasemmalta. Mennäänkö me tonne vasemmalle oikeesti? Joo, siinä pitää laittaa nuo lankut varmaan. Pystykö me tekemään tätä yksin? Ootas mä vedän pakille. Ei tää nyt oikein toimi. Eikö tää ole lisää lankkuja? Niin sun pitää varmaan siis laittaa ne oikeesti kohdalle. Tuut sekin laittamaan niitä. Mitenköhän mä pääsen pois tästä autosta? Mikä se oli? No niin. Meillä on vinssi, me voidaan vetää tällä vinssillä tonne. Kiinnitetään puuhun ja vedetään vaan yli. Niin, kun tää ihan bebas laittaa näitä lankkuja, kun nää menee ihan miten sattuu. Niin, että pitäisikö nää pitäis varmaan yhdistää nää kaksi. Yhdeksi pitkäksi lankuksi. Oisko? Oho. Mitä vittua? Laitetaan sen tähän. Älä nyt vedä mitään vinssiä, kun... Meillä ei oo. Jos mä pistän nää tälleen yhteen. Nyt on vinssi kiinni. Niin pystyt sä laittamaan yhteen? No niin, kokeilusta poralla. Juma. Mitä tää liike on? Purystaan. Tää on... Hei, tossa siellä oli siellä campsiteilla se tutorial-kirja, mutta me etin sen sinne mettään. Ei kukaan nyt tämmöisestä pääse. Otapa se vinssi. Ota se vinssi, se Kato nyt, se kun se menee pystyyn. Ota se vinssi, se juttu, niin me ajan. Hei. Olisiko nyt? Ohjaa hyvä, katsotaan vähän vasemmalle. No joo. Noniin, suoraan, vasen, oikein. Noniin. Hyvä. Onko? Nyt ollaan ohi. Nyt vaan tuu suoraan. Noniin, pysy, toi. Laita se vinssi pois. Melkein oltiin jo puussa jo. Hyvänen aika. Älä huua siellä perkele. Reset wins, noin. Ei vittu. Stoi! Ei tule tarvetta, en minä pääse tänne kyytiin enää. Miten se sinne kyytiin aina pääset tosta noin vaan? Hyppää vaan. No minä hyppään. Eikä kerkiä. Ota vitun nostaa. Mä oon voinut nostaa. Nosta meikään. No niin. Hyvä. Mihin me sit mennään? Jatketaan. Onko se vitsi vedetty sisään? Oh. Varmaan tätä polkua pitkin mennään, mikä on tuossa vasemmalla. Ensimmäinen vastus siellä, että montakohan on jäljellä. Äijä vaan seisoo tuossa penkillä. Me näen muuten, mitkä tää tie on menossa. Nyt on jäykkä kurvi. Otetaan rekka, mistä ei käyttää. Sehän saa sitä rekkaa. Hei, oi, auto otti osumaan. Mitä tapahtuu? Auto räjähtää. Karhu! Täällä on karhu! Häh? Apua! Onks meillä jotain asetta? Aio. Ota, mulle ei toimi pakki.
Ei tästä tunnu mitään. Auta. Tuo karhu syö minut tähän. Suutoro! Se karhu on sun kyydissä ja syö sitä autoa. Se karhu syö sitä autoa. Mitä? Hyvänen aika sentään. Siis se Hyvänen aika. karhu hyppäsi sen auton kyytiin ja rupesi syömään, ja sitten se hajosi. Miten sit Mut karhu... onks vielä jotain aseita? En minä tiedä. Otetaanko tää nyt... Täällä on nyt ohjekin, otetaan nämä kaikki nyt mukaan täältä. Omoners manual. Se olisi pitänyt ottaa varmaan mukaan jo. Nyt pistetään ne tähän pöydälle. Mä otan nyt nää burgerit mukaan. Ja niin siellä huolehit tärkeimmät. Tossa on lista. Burgerit ja kaljat. Täällä on epipenit ja kasetit ja kaikki jätettiin leirille kun lähettiin.